Jos Vilma Murto menee tästä nyt yli ensimmäisellään, hän siirtyy Euroopan mestaruuskilpailun johtoon. Vilma Murto 4.80, ensimmäinen yritys. Ja se menee yli! Se menee yli! Murto ylittää taivaan pilarit, siltä se tuntuu. 4.80, mitä täällä tapahtuu? Murto siirtyy Euroopan mestaruuskilpailuissa johtoon. Tiina Suteilla vastaus vielä hänen jälkeensä. Kyllä on, mutta tässä hetkessä, tällä hetkellä Vilma Murto johtaa kilpailua. Meidät antavat kannustusta. 4.85, toinen yritys Vilma Murto ja yli menee! 4.85! Hän dominoi seiväskisaa täällä! Ja katsokaa mitä reaktioita muilta! Vilma Murto, lämpimät onnittelut. Kiitos. Eikä vaan Euroopan mestari, vaan aivan huimalla uudella Suomen ennätystuloksella. Kerro päällimmäiset ajatukset. Näytät siltä, että niitä on aika monta. Kyllä tuossa aika paljon ehti käymään ajatuksia, pääs läpi pitkin kisaa. Mutta päällimmäisenä ehkä se, että toi on niinku se, mitä on tuntenut, että kytee pinnan alla niinku kauan. Ja nyt viimeistään MM:n jälki oli silleen, että nyt se tartti saada sieltä ulos. Ja se oli nyt, sanotaan, ihan täydellinen paikka siihen, että ei tämä ilta olisi voinut hirveästi paremmin mennä. Kuvaile tuota flow-tilaa, joka sulla tänään oli. Oli tosi mielenkiintoinen tuossa niinku kisan kulku. Oli hetken aikaa semmoinen, että ihan semmoisessa kuplassa. Ihan semmoinen, niinku, sanotaan siihen asti, kunnes se niinku mitali varmistui. Sitten tuntui, että niinku stadioni aukesi. Sitten se flow oikeastaan vasta lähtikin. Sitten tuli sellainen olo, että nyt on niinku, nyt mulla on se mitali, että nyt mennään vaan niin paljon kuin vähänkin lähtee. Ja Jarno oli näyttämässä jo käsimerkkejä, että älä sitä vikaa enää, sit 8.5 typpää, ja mä menin vaan, että kyllä mä vielä kerran koitan. Mut sit riitti. No miltä se tuntui se hyppy? Se ihan viimeinen. Ei ihan hirveästi miltään. Tavallaan sellainen fiilis, että juoksu tulee tarpeeksi hyvin, että ei tarvitse kuin antaa mennä. Että se tulee sieltä takaraivosta, että nyt ennen kisaa Jarnon kanssa puhuttiin, että nyt se pitää päästää ulos, mitä tässä on niinku vuosikaudet tehty, että ei tarvitse tehdä mitään erityistä, ei tarvii oppia mitään uutta, vaan se, minkä on opetellut viimeisen helkkari 15 vuoden aikana, nyt se voi vaan antaa tulla, ja nyt se tuli. Mutta tätä on treenattu. Kyllä tässä on niinku ihan helkkaristi työtunteja alla. Et nyt on tosi hienoa, että sai sen palkan ja saa antaa tiimille sen, minkä eteen on tehty töitä. Niin täällä on paitsi valmentajasi Jarno, tietysti täällä on sun mummosta lähtien koko perhe. Mitä sä haluat sanoa heille? Sanotaan, että tätä aika paha pistää paremmaksi, vaikka voittaisi mitä tästä eteenpäin. Et täällä on koko Murron klaani jotakuinkin ja kavereita ja ihan älyttömästi suomalaisia muutenkin. Et kyllä tää menee kyllä hyvin pitkäksi aikaa hyvin kärkeen sellaisissa kokemuksissa, mitä on. Et sanotaan, että kyllä sieltä muutama ekstra kyynel tuli sen takia, kun katsoi sinne katsomaan, että ketä siellä on. Nuorena tyttönä aikana hyppäsit junioreiden maailmanennätyksen. Sen jälkeen kävit 6 arvokisat ja nyt 7 tulee se palkinto. Minkälainen tietä on ollut? On se pitkä, mutta toisaalta joka hetkestä on nauttinut, vaikkei se ehkä sillä hetkellä on tuntunut aina siltä, että tämä on niinku parasta. Mutta nyt kun katsoo taaksepäin, niin tämä on niin, niin kuin matkana arvokasta. Ja nämä jutut siihen päälle on niinku se isoin palkinto. Nyt rupeaa olemaan aika sanaton pikkuhiljaa. Tämä on tietysti iso kruunu, mutta siitä matkan varrelta tuleeko mieleen yksittäisiä hetkiä tai asioita, jotka on ollut sun uralla käänteen tekeviä? No siitä se kaikki tuntuu, että lähti siitä nuorten maailmanennätyksestä ja sitten siinä on ollut tavallaan oma ajanjaksonsa siinä ennen kuin sen pystyi rikkoa uudestaan sen Suomen ennätyksen. Ja nyt on tietyllä tavalla vähän sellainen olla tietty ajanjakso, tulee taas tässä niin taitekohtaansa. No ei siitä ole kuin vuosi siitä edellisestä ennätyksestä, mutta nyt on sellainen niin kuin viimeinen breikki siihen, että oikeasti huomenna haetaan palkintoja ja jaosta niitä mitaleita. Että kyllä mä tätä olen odottanut. Ja toisaalta hän on kyllä uskottu koko ajan, vaikka tuntuu, että välillä on ollut myös sellaisia epäilyn aiheitakin, mutta aika pitkäjänteistä ja tosi sellainen luottoporukka, kun on ollut ympärillä, jotka on uskonut koko sen matkan, niin se on aika arvokas. Kello on täällä nyt paikallista aikaa melkein 11, mutta kai sä tiedät, että sun ilta on vielä pitkä. Onko sulla mitään hajua, mihin sua tässä seuraavaksi viedään?
No Ruotsin telkkariin vissiin, mutta antaa sitten vissiin vielä doping-testiä ja katsotaan. En ihan hirveästi tiedä, vähän semmoinen suht sekava meininki, että menen sinne minne ohjataan ja nyökyttele vaan. Kiitos paljon ja onnittelut vielä. Kiitos. Mä murron nimi kaiverrettu suomalaiseen yleisurheilun historiaan. Ja on myös ulkoratojen maailman kärki tulossa 485. Ja siinä palkintomatkalla oleva mummo. Voisiko parempaa syntymäpäivälahjaa enää antaa? Perhettä on täällä, isoäiti Tarja Murto. Miltä tämä tuntuu? Lämpimät onnittelut ensinnäkin. Miltä tämä tuntuu? Kiitos. Todella hieno juttu. Niin. Kyllä ne on ihan niin kuin noin onnistuu. Niin.